Okei, ja kauppakassi video olisi sitten vuorossa perjantaina. Kaupalliset suoritteet on tehty ja katsotaan mitä kaikkea löytyy. Elikkä perus Serlan WC-paperia piti ostaa. Musta sitten punaista maitoa. Tuo nyt on tuota Eila-maitoa, eli näitä laktoosittomia. Tuo tulee ruoanlaittoon. Oi, jo katsokaa mitä ihania minä sain. Karjalan piirakoita. Ei ole Veeralle. Ei ole Veeralle. Ei ole sulle. Hei, menepäs. Ihan kuono pois. Naapurin emännän äitiltä. Se oli pyörätellyt piirakoita. Sitten on koiranmakkara. Tää on sulle. Niin, mutta ei vielä. Näitä tuli nyt useampi, eli mitä ostin? 2, 4, 6 kappaletta. Niitä kahta eri laatu on. Tuommoinen, mikä sieltä on lohta ja perinteinen koiranmakkara. Nämä on siinä mielessä hyviä. Nämä on edullisia. Koira tykkää ja niissä ei ole laktoosia. Ei laktoosia, on tuota vehnää. No vehnättömiä. Sikanoita jauheliha. Snellman. Vähän pilponaattia. Myrkkyä sanoisi Mr. Fixitti, mutta tästäpä Mr. Fixit sanoisi, että tuohan on sitä, mitä ihmisen pitää juuakin. Nää on kyllä sitä mieltä, että tää on se, mitä isomies tarvitsee eläkseen. Noita on muutama tölkki. Sitten oli kastikeliha. Tää on kylkiviipaletta 30% alennuksessa. Tää mietin tänään. Elikkä perinteinen läskisoossi. Siitä saatan tehdä jopa videonkin. Katsotaan nyt miten innostui. Ja sitten tää perinteinen, mikä mulla on yleensä aina kotasavun palviviipaletta 0,5 kiloa. Tuossa kassissa ei muuta. Siinä oli muuta. Maalaisviipaletta. Vasen melkein. Ja kunnan pikku tomaatti. Kermaviili. S-Marketin Rainbow Appelsiini. Mehu. Marinoituja koipireisiä. Taas tehdään vermassa herkkuja. Yksi tuommoinen pikapitsa, jos nälkä yllättää. Yksi maksalaatikko. Tuon kanssa semmoista herkkua, että jaetaan meidän kanssa. Yksi jäävuorisalaatti. Tilliä. Tilliä ruuussa. Nyt on hyvän näköistä ja hyvän tuttunen tilli. Sattuu olemaan kaupassa. Ja sitten ekstra kermajuusto. Saan nähdä minkälaista, en ole yhtään varma. Parit bonustössit. Parit filterit. Joo, eli ei alkoholi ujettakaan. Mitenkä tässä nyt pärjätään? Ai niin, mullahan valmistuu tuo kotiviini juurikin tuolla parasta aikaa. Ei mitään hätää. Näihin kuviin. Kauppareissulle, se on aina semmoinen piristysruiske, niin 4/5. Se on moro.